on suurin lahja Jumalan, saada olla lapsena. Sanoin en mä sitä kertoa voi, miten paljon anteeksi hän mulle soi. Sain aivan uuden elämän, sitä elän nyt lähellään. Kaikki taakkani hän riisunut on pois, epätoivon keskelle hän valon toi. Hän syntiini sovitti ja myös koko maailman. Sain kutsun käydä kulkemaan kohden kirkkauden maailmaa. Mua ekelsivin sinne, Isän rakkaus vie. Mua halki kylmän karun maan, näin Isän kädet kannattaa. On suurin lahja Jumalan, saada olla lapsena. Sain kutsun käydä kulkemaan kohden kirkkauden maailmaa. Mua enkelsivin sinne, Isän rakkaus vie. Mua halki kylmän karun maan, näin Isän kädet kannattaa. On suurin lahja Jumalan, saada olla lapsena. Älkää lähtekö pois, otetaan kolehtia. Aamen, on suurin lahja olla lapsenaan. Aamen. Tulevista tilaisuudesta varmaan sinne tulee taustalle aivan pian. Siellä. Eli perjantaina kello 13-17, eli 8.8. niin lähetyskahvila Nellipudi. Lounasta ja muita herkkuja lähetystyön hyväksi. Ja olen kuullut, että ovat hyviä. Mä olen jo monta kertaa luvannut tulla, mutta mä en ole vielä ehtinyt tai jostain muusta syystä. En ole tullut, mutta katsotaan, jos ensi perjantain tulisi. Katsotaan. Ja lauantaina on sitten nuorten illat. Sitten tässä oli ne ikähaarukat sitten, mutta kaikki tietävät, milloin haluavat olla paikalla. Ja ensi sunnuntaina 10. päivä kello 17 on sitten iltakirkko. Ja paikan päällä pitäisi olla, jos ei tule muutoksia, Saara Vuorenmaa, Raija Kuoppala ja musiikissa Sami ja kumppanit. Katsotaan, että tuleeko muutoksia. Tiedän, että on pientä jotakin säätöä. Katsotaan. Pidetään jännityksessä. Ja tervetuloa näihin tilaisuuksiin. Ja sitten 16. päivä elokuuta, sanotaan jo vähän tällainen ennakkotietona, niin kello 14 Back to Church, seurakunnan toiminnan suunnittelua. Se on avoin kaikille asioista kiinnostuneille ja silloin vähän suunnitellaan ja varmaan kuunnellaan vähän toinen toisiamme, mitä niin kuin haluttaisiin ja näin poispäin. Ja siihenkin sitten enemmän kuin voin sanoa, niin tervetuloa. Toivottavasti, kyllä mä uskon, että mäkin olen paikalla, silloin varmaankin pääsen. Että ei tässä eläkeläisellä nyt niin kauheasti menoja, mutta joskus vähän sitäkin on. Tullaan paikan päälle ja rohjetaan kertoa toiveistamme ja odotuksistamme. Ja seuraava laulun aikana sitten olisi kolehti, mutta sitä ennen vielä, että tämän tilaisuuden jälkeen on sitten vielä ruokailu. Ja siunataan kolehti, varmaan joku tulee kantamaan. Joo, kiitos Jeesus, että siunaat Herra tämä kerättävä kolehdin Herra ja seurakunnan
kautta tehtävän työn vuoksi, Herra, se kerätään ja anna se olla suureksi siunaukseksi, Herra, ja anna se enetä, Herra. Sinulla on valta ja voima, Herra, tehdä ihmeitä taivaan valtavasti, mitä, Herra, taivaan ja maan välissä, Herra, sulla on valtavasti ihmeitä tehtävänä, Herra. Halleluja. Mun menee nyt sanat sekaisin, kun mä niin innostuin tästä asiasta, että miten Herra voi tehdä ihmeitä. Uskon ja luotan, Herra, sinuun, Herra, mitä tänäkin, Herra, teet. Halleluja. Ja teillä oli joku laulu sitten. Jumala rakastaa maailmaa. Amen. Kukaan rakastaa voisi kurjaa maailmaa. Kuinka kukaan koskaan voisi uudistaa pimeyden maailmaa. Jumala voi aina rakastaa pimeää kurjaa maailmaa. Hengellään hän voi johdattaa joka päivä meitä. Kuinka kukaan koskaan voisi parantaa tämän synkän maailman? Kuinka kukaan millään voisi uudistaa kamaluuden maailman? Jumala voi yksin uudistaa, Jumala voi yksin parantaa. Kädellään Herra johdattaa meitä valon teitä. Kuka suuren pahan karkottaa, joka uhkaa maailmaa? Kuka meille valon voisi kirkastaa, joka tietä johdattaa? Jumala voi yksin karkottaa pahuudentaan, joka varjostaa. Jumala voi tiemme kirkastaa, hän on valon lähde. Yksin Jumala vain voi rakastaa tätä kurjaa maailmaa. Mekin kaikki saamme rakastaa hyvää Isää Jumalaa. Jumala voi meitä rakastaa, Jumala voi kaiken uudistaa. Jumala voi yksin parantaa kurjan maailmaamme. Tietysti mä unohdin äsken tuossa esirukousaiheet. Onko teillä jotakin? Kättä kohottamalla voi nostaa tai onko sanottavana jotakin? Herra tietää, joo. Joo. Mutta Herra tietää. Ja sitten mä pyydän myöskin Markun puolesta, kun
Joo. Heliä ja Markkua muistamme, joo. Oliko vielä jotakin sanottavaa? Mutta Herra tosiaankin tietää meidän ajatuksemmekin jo ja ennalta hän on se jo nähnyt ja hän haluaa auttaa meitä ja parantaa meitä. Kiitos Jeesus, että saamme Herra olla sinun kasvojasi edessä, Herra. Sinun kättesi alla, Herra. Laske Herra ne oikein meidän yllemme, Herra. Ja näitte Herra käsien kohottamisen takana, Herra. Sä tiedät, mitä asiat ovat, Herra. Ja niitäkin, joita ei nyt ilmastu, Herra, sinä tiedät. Ja Helin ja Markun sairaudet, Jeesus, sinä tiedät, Herra. Ja sinulla on halu auttaa, Herra. Ja sinulla on voima ja kyky auttaa, Jeesus, rakas. Kiitos, Herra, että auta meitä näkemään tuo apu. Ja tuntemaan se apu, Herra, minkä sinä lähetät ja annat, Herra. Kiitos, Jeesus, että kätket meidän, Herra, meidän omaisemme, Herra, sinun huomaasi, Herra, ja anna, Herra, heidänkin kokea pelastus, Herra. Käytä meitä, Herra. Käytä, Herra, meitä, Herra, sellaisella tavalla, Herra, mikä heille on hyväksi, Jeesus, että hekin saisivat kokea pelastuksen, Herra, että saisimme perhekuntina ylistää ja kiittää, Herra, sinua, mitä sinä olet tehnyt, ja Herra, kerran olla siellä taivaassa, Herra. Siunaa, Herra, myös tätä meidän maatamme, Herra, päättäjiä, Herra. Kiitos, Herra, että annat viisautta ja taidollisuutta, Herra. Ja tämä Venäjä ja USA ja Ukraina ja Kiina ja kaikki nämä maat, Herra, nämä sodat ja kaikki, Herra. Nekin, Herra, me luovutamme, Herra, sinulle. Auta näissä, Herra, että me saisimme nähdä sen, että voitto tulee, Herra, sinulta ja Herra, sinun vuoksesi, Herra. Herra, varjele meidät Suomen kansa sodalta. Kiitos Jeesus, mitä sinä teet, Herra. Aamen. Ja nyt me saamme Maaritin tänne eteen ja saamme kuulla, mitä Herra on hänelle puhunut. Ja tuleeko meille ohjeita vai tuleeko jotakin muuta, niin olemme mielenkiinnolla jälleen. Mua on jotenkin jännittänyt tänään, että kun mä ajattelin tuota omaa juttuani ja sitten mä ajattelin, mitähän Maarit mahtaa puhua. No, katsotaan. Ja sen jälkeen sitten me käymmekin ehtoolliselle ja sä hoidat siitä eteenpäin sitten. Hyvää sunnuntaita, Jumalan armoa ja rauhaa meille kaikille. Muakin vähän jännittää, mitä hän tältä tulee. Mutta sen sanoin, että mä sain tänä aamuna semmoisen rukousvastauksen, mikä tapahtui, niin kuin, sanotaanko sekunneissa. Kello oli 11:55, seisoin tuossa eteisessä ja katsoin tänne kirkkosalin puolelle ja totesin, että vasen puoli on tyhjä. Ei ole enää. Vasen puolikin on saanut istujia. No joo, on hyvä olla täällä taas. Tunnustan olevani yksi niistä, joka ei käynyt ainoissakaan pihaseuroissa. Kesälomalla olin. Ehkä mun pihaseurat sitten oli jossain muualla, mutta mä uskon, että se on ollut just sellaista, kuin Elina kuvaili, että siellä on kyllä voinut tuntea ja kokea Jumalan läsnäoloa. Mutta joku merkkihän sekin on, että kun kuitenkin sitten velloo ja vatvoo tämmöisiä työasioita lainausmerkeissä lomalla, että paljon on miettinyt kaiken näköistä. Ja tänään mä puhun yhdestä sellaista aiheesta, mitä mä oon paljon vatvonut mielessäni ja ehkä joidenkin ihmistenkin kanssa ja pähkäillyt, että mitä tämä on. Ja tämä ei nyt tule olemaan ehkä semmoinen perinteinen mun tyylinen ehtoolliskirkon sunnuntaisaarna. Antakaa anteeksi. Saatte sitten kuukauden päästä taas sellaisen, mutta ehkä. Mutta kuitenkin Raamatusta me lähtää siitä huolimatta. Otetaan heti täältä Matteuksen evankeliumista luvusta 13, jakeet 14-16. Kuulemalla kuulkaa, älkääkä käsittäkö. Katsomalla katsokaa, älkääkä nähkö. Sillä paatunut on tämän kansan sydän. Vain vaivoin he kuulevat korvillaan ja silmänsä he ovat ummistaneet, jotta he eivät silmillään näkisi, eivät korvillaan kuulisi,
eivätkä sydämellään ymmärtäisi, jotta he eivät kääntyisi, enkä minä parantaisi heitä. Autuaat ovat teidän silmänne, koska ne näkevät, ja korvanne, koska ne kuulevat. No, tämän olisi voinut lukea sieltä Jesajastakin, mutta sitten olisi jäänyt paitsi viimeistä lausetta, autuaat ovat teidän silmänne. Ja tämähän on siis kohta, jossa Jeesus lainaa profeetta Jesajan sanoja ja lisäksi täydentää niitä. Jeesus tässä tekstiyhteydessä vastaa opetuslasten kysymykseen siitä, miksi puhuu ihmisjoukolle vertauksin. Jakeessa 13 tässä samaisessa luvussa Jeesus sanoo, että minä puhun heille vertauksin, koska he näkevät eivätkä kuitenkaan näe, ja kuulevat eivätkä kuitenkaan kuule eivätkä ymmärrä. Ja tavallaan tämä puhuu ja kertoo myös tämän nykyhetken tilanteesta ja ihmisistä. Meillä on valtava määrä tietoa. Meillä on ihan järkysti kaikkia todisteita saatavilla. Paljon on todistuksia ja kokemuksia Jumalan olemassaolosta, Jumalan sanan totuudesta. Eikö totta? Ainakin meillä on paljon todistuksia ja kokemuksia Jumalan olemassaolosta, Jumalan läsnäolosta. Tiedetään kyllä, miten uskoo, mitä uskoa ja miksi uskoo, mutta kaikki ei halua ottaa sitä vastaan. Ja huomio, eivät halua ottaa sitä vastaan. He ei halua uskoa, he ei halua nähdä, he ei halua ymmärtää. Heillä on omanlainen usko, tietynlainen näkemys ja ymmärrys, ja siinä he pitäytyy. Ja se, että yhä useammat jättää vastaamatta Jumalan kutsua ottaa hänet elämänsä herraksi ja vapahtajaksi, johtaa ennen pitkää kristillisten arvojen karisemiseen, moraalin löystymiseen ja tätä myötä maallistumiseen. Onko näin? Nimittäin tuota maallistumista mä oon pohtinut. Se on ollut pitkään, ei pelkästään kristittyjen huulilla, vaan muutkin tunnistaa sen ilmiön ja etenemisen. Ja nyt puhutaan siis ihan vaan Suomen näkökulmasta. Maallistuminen globaalina ilmiönä ei olekaan ihan niin yksinkertainen ja selkeä asia, kun se täällä meillä Suomessa näyttäytyy. Se on erilaista. Me täällä Suomessa ollaan lähtökohtaisesti kasvettu kristillisen perinteen ja arvojen ympäröimänä, ja niiden rapiseminen totta kai näyttäytyy meille maallistumisena. Toisaalla on ehkä kasvettu uskonnottomassa ympäristössä, jossa arvot on perustunut johonkin yleisiin periaatteisiin. Ja tuolla maallistumista ei tapahdu samassa mittakaavassa, vaan uskonnot jopa kasvattaa suosiotaan. Se ei olekaan ihan niin simppeli, miltä se meille näyttää, tämä maallistuminen. No mitä se maallistuminen sitten on? Kaikki tietävä Wikipedia vastaa näin. Maallistuminen tai sekularisaatio on yhteiskunnan muuttumista siten, että uskonnolliset arvot ja instituutiot väistyvät, ja ne korvautuvat ei-uskonnollisilla arvoilla ja maallisilla instituutioilla. Maallistumisen teesi viittaa käsitykseen, että yhteiskuntien kehittyessä, erityisesti modernisaation ja rationalisaation myötä, uskonto menettää auktoriteettinsa kaikissa yhteiskunnallisen elämän muodoissa ja hallinnossa. Ihan näin pitkällä me ei onneksi vielä olla tuon maallistumisen suhteen. Uskonnolla on kuitenkin vielä jonkin verran merkitystä myös täällä meidän yhteiskunnan keskellä. Ja mä en sitten väitä, että mulla olisi täällä semmoisia totuuksia, mitä mä täältä latelen, vaan nämä on ajatuksia ja sellaista pohdintaa, mitä mä täällä teille kerron. Voitte olla samaa mieltä tai eri mieltä, ja sitten voidaan keskustella, jos olette eri mieltä. Ja näin maalaisjärjellä vastattuna maallistuminen on sitä, että usko ja kristillisyys menettää merkitystään, eikä niillä kummallakaan voi enää uskottavasti perustella oikein mitään näkemyksiä tai mielipiteitä. Eikö totta? Eikö olekin vähän sellainen tilanne? Ja toisaalta se on myös sitä, että ne vanhat tutut kristilliset perinteet korvataan jollain uskonnottomalla, neutraalilla, kaikille sopivalla. Eräs viisas totesi maallistumisen tarkoittava sitä, että uskonnon julkinen asema heikkenee
uskonnon harjoittaminen vähenee ja uskosta tulee yksilön päätettävä asia. Ja pikkuhiljaa uskosta on tullut yksilöasia, niin että mun oma usko ei kuulu muille. Älä tuu mulle sanomaan, miten uskoo. Eikä muiden usko ja hengellinen tila kuulu mulle. Ei pidä mennä puuttumaan. Nykyihmisen ajattelu on itsenäistä, riippumatonta yhteisöistä tai sellaisesta yleisestä mielipiteestä. Ihminen ajattelee itse ja tekee johtopäätöksensä sen mukaan, kun hänelle itselleen on paras ja sopivin. Ja kyllä vaan, meidät itsemme mukaan lukien. Me kuulutaan tähän joukkoon. Uskosta on tullut erittäin subjektiivinen kokemus, mitä se tietenkin pohjimmiltaan onkin. Jokaisen on itse tehtävä ratkaisu. Naapurin, kaverin tai toisen perheenjäsenen usko ei vie mua perille. Usko ei myöskään tartu huomaamatta tai vahingossa. Ja valitettavasti uskon tultua näin henkilökohtaiseksi asiaksi evankeliumi ei ihan kauheasti pääse leviään. Miten se leviäisi, jos toisen uskon tila ei kiinnosta? Tai jos mä en halua kertoa omasta tilastani muille? Maallistuminen ei kuitenkaan ole ihan noin yksiselitteistä. Samaan aikaan, kun me todetaan kristillisten arvojen karisemista ja uskonnollisuuden heikkenemistä, sen rinnalla vaikuttaa uskonnollisuuden muuttuminen ja moninaistuminen. Ihmiset etsii sitä omaa tapaa uskoa. Jatkuvasti syntyy uusia uskonnollisia kristittyjä yhteisöjä ja yhdistyksiä, vaikka perinteiset kirkkokunnat menettäisikin jäseniä. Ja tällä hetkellä kyllä moni perinteinenkin kirkkokunta kasvaa. Niiden jäsenmäärä on myös nousussa. Uskonnon merkitys yksilöihmisen elämässä vahvistuu, vaikka samaan aikaan maallistutaan. Uskonnon muuttuminen ja maallistuminen, ne ei siis sulje toisiaan pois. Toisaalta myös varmuus omasta hyvinvoinnista, taloudellisesta pärjäämisestä, varmuus omasta terveydestä, jopa yhteiskunnallisesta tilanteesta, se edistää maallistumista. No, maallistumisen etenemiseen vaikuttaa myös kirkon ja uskonnon asema. Meillä kirkolla ja uskonnolla on perinteisesti ollut ikään kuin auktoriteettiasema, josta käsi on pystytty saneleen myös yhteiskunnallisia asioita. Valtion kirkko, sillä on merkitystä. Mutta tänä päivänä kirkoilla tai uskonnolla ei ole enää sen kaltaista auktoriteettiasemaa kuin ennen. Eikä kirkon ja uskonnon käsitykset ole enää itsestäänselvyyksiä, absoluuttisia totuuksia, jolla voisi perustella oikeastaan yhtään mitään. Tänä päivänä kirkkojen ja uskonnon on suostuttava lainausmerkeissä alistumaan tasavertaiseksi keskustelukumppaniksi ihmisille ja pystyttävä perustelemaan näkemyksensä lyömättä Raamatulla päähän. On arvostettava keskustelukumppania. Ja tietyllä tapaa tämänkin voi jossain mielessä nähdä myös maallistumisena, mitä se ei kuitenkaan ole. Sillä eihän tämä edellytä kirkoilta tai uskonnolta luopumista mistään, vaan se vaatii suostumista kommunikoimaan ihmisten tasolla. Ja luonnollista on, että kirkoissa vaikuttaa myös ikärakenteen muutos. Toisaalta on paljon vanhempaa väestöä ja toisaalta myös sitten sitä nuorempaa, uutta sukupolvea. Etenkin vapaissa suunnissa on paljon tällaisia meikäläisen kaltaisia toisen polven uskovia, joilla ei ole välttämättä samanlaista vahvaa uskoontulokokemusta, missä olisi sieltä hirveän maallisesta syntisestä elämästä pelastuttu. Ja edellisellä sukupolvella se on sieltä 70-80-luvun herätyksen ajoilta. Aamen. Mutta kaikilla ei sitä ole. On toisen polven uskovia
jotka on kasvanut seurakunnan keskellä, turvallisessa ympäristössä. Oltu aina uskossa, eletty sitä uskoa. On ehkä käyty ne omat reissut tekemässä, palattu takas ja todettu, että armoa riitti kuitenkin minullekin. Ja nyt tämä sukupolvi, meikäläisen ikäiset, tämmöiset just keski-ikää tulleet, on siinä vastuunkantoiässä. Ollut jo hetken aikaa, mikä luonnollisesti vaikuttaa siihen, miltä seurakunnat näyttää. Totta kai. Uskoa eletään todeksi omassa elämässä tavalla, joka ei välttämättä näytä samalta kuin vaikkapa silloin 30 vuotta sitten. Seurakunnat ei näytä samalta kuin 30 vuotta sitten. Ja sekin saattaa näyttää siltä, että ihmiset, seurakunnat, seurakuntalaiset maallistuu, vaikka niin ei tapahdukaan. Väistämättä vaikuttaa myös se, että maailma ympärillä yksinkertaisesti muuttuu. Nykyään puidaan ehkä eri asioita, mutta aina on väännetty jostakin. Jos ei musiikista, niin sitten jostain muusta. Ja kun me puhutaan maallistumisesta, niin sehän on aina joku meistä itsestä ulkopuolinen taho, joka maallistuu. Se on yhteiskunta, kirkko, arvot, ainakin meidän puheissa. Ja maallistumista voidaankin mitata monella tasolla. Yhteiskunnan rakenteen tasolla, uskonnollisten organisaatioiden tasolla, mutta myös yksilöihmisen uskonnollisuuden tasolla. Ja tässäkin voidaan nähdä sellaista kehällisyyttä, että jos yhteiskunta maallistuu, niin totta kai yksilöihmiset maallistuu. Mutta lopulta se on me ihmiset, me jotka muodostamme niin yhteiskunnan kuin uskonnolliset yhteisötkin, jotka maallistutaan. Se sormi osoittaakin tällainen jokaista meitä kohti. Meidän ihmisten maallistuminen lopulta vaikuttaa pitkälti tähän ympäristöönkin. Seurakunta, uskonto tai yhteiskunta ei maallistu, vaan ihmiset, jotka muodostaa kaiken edellä mainitun. Erään viisaan sanoin, uskonnot peilaavat paljon sitä, mitä me ihmiset siihen heijastamme. Onkin siiskin jokaisesta meistä yksilöuskovasta, kuinka paljon ja millä vauhdilla maallistumista tapahtuu. Me voidaan siihen vaikuttaa ja tehdä asialle jotakin, jos me halutaan tehdä jotakin. Mutta miten ja mitä, niin se ei ole kauhean helppo kysymys, koska yhdellä ihmisellä on lopulta aika suppea mahdollisuus vaikuttaa asioihin, ympäristöön tai ihmisiin. Ei meillä ole niin laajoja piirejä, että me saataisiin koko Suomi nousuun yhden ihmisen voimalla. Mutta silti vastuuta ei voi vierittää kenenkään muun hartioille. No, mitä sitten voisi tehdä, että tämä maallistuminen edes vähän hidastuisi, jos se sitä kokonaan saa loppua? Voi että, olisikin mulla joku semmoinen tyhjentävä viisas vastaus. Sitten mä olisin varmaan jossain muuallakin puhumassa tästä, jos olisin niin viisas. Mutta mulla on vaan hyviä arvauksia, josta ihan ensimmäinen on levittää evankeliumia Jeesuksen käskyn mukaisesti. Kertoo ihmisille Jeesuksesta, keskustella ja kuunnella. Olla aktiivisesti kiinnostunut ihmisestä, eikä vaan evankeliointimielessä. Niin että käännytänpä tämän tästä ja homma hoidettu. Silloin herätyksen jälkimainen mainingeissa evankelioinnin muodoksi valikoitu pelastuskeskeinen tyyli, jossa olennaisinta oli, että ihminen ottaa vastaan Jeesuksen ja loput hoiti sitten joku toinen taho. Ihmiset jätettiin kuin puille paljaille uskonratkaisun jälkeen, mutta ai että, kun ihmisiä tuli paljon uskoa. Jos kiinnostaa enemmän tämä aihe, niin tuo Vuorenmaa Saara on tehnyt semmoisen päättötyön, jossa se käsittelee tätä nykyihmisen evankeliointia. Että sieltä voisit saada mielenkiintoista luettavaa. Nykyihminen haluaa ensin tietoa, haluaa ensin ymmärrystä
ja keskustelua ja sitten vasta päättää, mitä tekee. Eikä niin päin, että nyt ensin tullaan uskoon ja sitten puhutaan näistä asioista. Vaan ensin puhutaan ja haetaan tietoa. Ja sitten päätetään, että onko tämä sitä, mitä mä haluan, mitä mä tarvin. Ihminen kaipaa myös hänen omiin tarpeisiinsa vastaamista. Yksilöllisyyttä seurakunnan keskellä. Ja sitä, että se uskon elämä tulee todella näkyväksi tässä ja nyt. Tässä ajassa ja todellisuudessa. Vaikka iankaikkisuus onkin se suuri päämäärä, nykyihminen etsii Jumalan valtakuntaa täältä meidän keskeltämme. Ollaankohan me ihan ymmärretty sitä? Jumalan valtakuntaa täältä meidän keskeltä. Kun mekin etsitään sitä Jumalan valtakuntaa. Mutta meidän pitäisi pystyä elämään todeksi se Jumalan valtakunta tässä ja nyt. Tässä meidän arjessa. Ja samaan aikaan, kun sitä Jumalan valtakuntaa etsitään täältä meidän keskeltä, nykyihminen etsii yhteyttä ja yhteisöä, johon kuulua ja olla osana. Eli just sen kaltaista, mitä seurakunnat ja kirkot vois tarjota ja mitä me ollaan. Mutta miksi ne ei silti vedä ihmisiä? Miksi meillä kirkot tyhjenee? Villi veikkaus on, että me haluttaisiin tarjota ihmisille valmiit mielipiteet, valmista ajattelua. Sitä, että mä syötän sulle tästä näitä ajatuksia, niele sinä purematta. Se ei toimi enää. Tuo edellä mainittu keskustelu ja vuorovaikutus, se pitäisi saada osaksi seurakuntien elämää, sitä arkea. Sitä, että kuka tahansa täältä ikinä mitä tahansa sanookin, niin se voidaan kyseenalaistaa. Siitä voidaan keskustella. Kenen tahansa kanssa juttelet mitä tahansa, sä oot valmis siihen, että sä tuut haastetuksi. Uskon tulisi pystyä tulla haastetuksi ja kestää vaikeatkin kysymykset ja kyseenalaistukset. Usko ja Jumala kyllä kestää sen. Mutta kestetäänkö me ihmiset se, että joku meistä tulee haastetuksi, joku epäilee meidän uskoa, joku haastaa meidän vakaumusta, joku kyseenalaistaa sun arvot ja periaatteet, kyseenalaistaa sun ajatukset. Ei me aina kyllä kestetä. Ja valitettavasti myös seurakuntien yhteisöllisyyden puute vaikuttaa, että ne ei kiinnosta tai houkuttele. Meidän yhteisöllisyys ei ole kuitenkaan sellaista, mikä vetoaisi ihmisiin. Seurakunnissa meillä on paljon ihmisiä, joihin ei koskaan muodostu aitoa syvää yhteyttä, vaan ne on vaan niitä saman penkin kuluttajia. Mä oon aiemminkin sanonut, että seurakunnassa me joudutaan tekemisiin niiden ihmisten kanssa, joita me ei itse valittaisi. Se on meille haaste, että me joudutaan sellaisia ihmisiä kohtaamaan, jotka saattaa olla meille vaikeita. Mutta ihan yhtä lailla me voidaan olla jonkun toisen mielestä vaikeita. Mutta se on myöskin rikkaus. Koska se kasvu tapahtuu silloin, kun me tullaan haastetuiksi. Ihmiset etsii yhteisöllisyyttä, jossa on arkipäivän ystävyyttä, arkipäivän auttamista. Ja sellainen yhteisöllisyys vastaa ihmisen tarpeeseen. Ja tämä ei ole pelkästään pastorin vastuulla, että täältä lähdettäisiin rakentamaan sellaista yhteisöllisyyttä, koska mä oon vain yksi seurakuntalaisista loppujen lopuksi. Mä oon myös osa tätä seurakuntaa. No, mä en pysty meille kauheasti sellaisia
totuuksia tarjoilen siinä mielessä, että mulla olisi niin kuin ratkaisun avaimet. Hyviä ajatuksia ehkä. Toivottavasti hyviä ajatuksia. Ajatuksia, jotka saa teidät ajattelemaan. Loppujen lopuksi me voidaan päätyä siihen lopputulokseen, että varsinaisesti maallistumista ei tapahdukaan siinä laajuudessa, kun me se nähdään. Meillä on aika puolueellinen näkökulma. Me tarkastellaan sitä täältä seurakunnan sisältä käsin. Me tarkastellaan sitä vakaumuksellisen, tunnustavan kristityn näkökulmasta käsin. Se on tosi puolueellinen näkemys. Sellainen ei-uskovainen, tavallinen hyvä kansalainen ei välttämättä näe maallistumista tapahtuvan ehkä ollenkaan. Totuus on enemmän tuo jo edellä mainittu uskonnon muuttuminen ja monipuolistuminen. Ja toisaalta meistä jokainen on vastuussa siitä, mitä uskolle ja sen harjoittamiselle tapahtuu. Valitettavasti kukaan meistä ei pääse pakoon omaa osuuttaan siitä, miltä usko ja uskoeläminen todeksi näyttää. Niin kuin yksi, missä sitä maallistumista mitattiin, oli se yksilöuskovan uskonnon harjoittaminen. Mutta tälleen lopuksi mä haluan rohkaista ja kannustaa meistä jokaista elämään sitä meidän uskoa näkyväksi, todeksi meidän arjessa, ihmisten keskellä, harjoittamaan meidän uskoa. Ehkä vähän haluan haastaa myöskin siihen, koska mä nyt oon ollut kanssa aika pitkään seurakunnissa, niin mä oikeastaan tiedän, miten tämä homma toimii. Mä tiedän sen, että kauhean monella teistä ei ole enää sellaisia uskosta osoittamia ystäviä jäljellä. Eikö totta? Se on se oma kupla, oma piiri, mikä pyörii. Ikävä kyllä. Mitä jos tutustuisitte niihin ihmisiin, jotka ei vielä Jeesusta tunne? Eikä pelkästään sillä lailla, että tässä on sulle raamattu, usko evankeliumi. Vaan niin, että sä oikeasti tiedät sen ihmisen ilot, surut, huolet, murheet. Tiedät muutakin sen lapsista kuin niiden nimet ja iät. Tiedät, mitä ihmisille ja heidän perheelle kuuluu, millainen historia on. Tutustuisit ihmisiin. En väitä olevani yhtään parempi, kuten sanottu. Mä oon elänyt niin kauan seurakunnassa, että mä oon sulahtanut niin hyvin tähän porukkaan mukaan, että se on vaikeaa myös mulle. Ihan järkyttävän vaikeaa on mennä ja tutustua uusiin ihmisiin. Mutta me voidaan elää sitä meidän uskoa todeksi siellä meidän arjessa. Sillä Jumala ei kylläkään ole kaukana yhdestäkään meistä. Hänessä me elämme, liikumme ja olemme. Ja jos me ajatellaan toi todeksi, toi äskeinen lause, niin silloinhan sen uskon eläminen todeksi pitäisi olla meille helppoa, koska hänessä me elämme, liikumme ja olemme. Rukoillaan. Taivaallinen Isä, Pyhä Jumala. Herra, sä näet, että meidänkin seurakunta on haasteiden keskellä monella tapaa. Ja suuri haaste on se, että miten me saataisiin levitettyä evankeliumia niille, jotka ei sitä vielä tunne. Miten me voitaisiin kertoa Jeesuksesta niille ihmisille, jotka ei jalallakaan astu tähän kirkkoon. Miten me voitaisiin olla valona ja suolana tämän kaupungin keskellä, julistaa evankeliumia,
Kertoa sun rakkaudesta, sun hyvyydestä. Ja kertoa niin, että myös se toinen ihminen tulisi kuulluksi ja nähdyksi. Kertoa niin, että se sun rakkautes, se ilosanoma sinusta voisi olla niin houkuttelevaa, että ihminen haluaa vastaanottaa sen. Haluaa tulla sun lapseksi. Jeesus, se on meille iso haaste. Niin seurakuntana kuin yksilöihmisinä. Ja ennen kaikkea yksilöihmisinä. Koska me mielellään ulkoistettaisiin evankeliumin levittäminen pelkästään seurakunnalle. Mutta kun sen seurakunnan muodostaa me ihmiset, meidän tulisi pystyä levittämään evankeliumia. Herra, tuu sä eläväksi meidän elämään, todeksi meidän elämää. Vuodata sun rakkautesi ja pyhä henkes meidän elämää ylle niin, että se väistämättä näkyy. Että me ei voida elää elämää niin, että me jotenkin peiteltäisiin tai taputeltaisiin sut jonnekin sillai himmeeksi kuvaksi. Vaan se, että sä olisit meidän elämän keskiössä. Hohtavana, kirkkaana, kauniina. Että meidän elämä voisi vuotaa rakkautta siihen meidän ympäristöön. Meidän elämä voisi itsestään ja itsessään jo julistaa evankeliumia, ilosanomaa. Anna meille rohkeutta siihen. Anna meille halua siihen. Herra, mekään ei välttämättä kuljeta sillään kauhean palavina uskovina. Joistakin saattaa tuntua ihan päinvastoin. Tää ollaan ihan haalistuttu ja sammuttu. Liekki lepatti joskus ja oikein leisku, mutta enää se on sellainen pieni kipinä. Herra, jos näin on, niin sytytä se liekki roihuaa. Anna sen palaa. Sytytä meissä rakkaus sua kohtaa. Halu elää meidän elämäämme sun tahdossa, sun johdatuksessa. Siinä totuudessa, että me ollaan anteeksi annetut, sovitetut. Siinä totuudessa, että Jeesus on kuolemallaan valmistanut meille elämän. Anna meidän elää meidän elämä sulle. Täytä meitä sun pyhällä hengellä tässä ja nyt. Olkoon sun nimesi ylistetty, palvottu, kiitetty. Sä oot pyhä Isä, kirkkauden kuningas, Herroi Herra. Aamen. Ja meillä taisi olla ehtoollislaulu tähän väliin. Olkaapa hyvä. Joo, tämä seuraava laulu on ehtoollishymni ja sen on tämä meidän nuori muusikko Huuko Heimonen on säveltänyt ja sanottanut. Ja tästä sanoja löytyy Suomen metodistkirkon ehtoolliskaavasta, Pyhinvaeltajan kaavasta löytyy näitä sanoja sieltä. Ja hän on tehnyt hän on valmistunut ammattimuusikoksi, hän teki tämän näyttötyönä tämän kappaleen ja tämä on kyllä ihana ja jopa opettajakin oli sanonut, että tässä on jotakin pyhää tässä laulussa ja uskon, että tämä on Jumalalta saatu tämä kappale ja hän laulaa tämän ja tämä on semmoinen laulu, että tämä on helppo, tämä on vähän niin korvamato, että tulkaa tähän mukaan, tämän oppii tosi nopeasti tämän kertosäkeistön ja sanat tulee varmaan seinällä, niin Huuko laulaa siihen sooloa ja sitten voitte tulla kertoa mukaan.
Luokses tulemme, Herra, valo maailman luoja maan taivaan, ole kanssamme, Herra, kulje kanssani paineeneni. Herra, oot läsnä leivässä, Herra, oot läsnä viinissä. Kanssamme oot, me uskomme, rakkauden lähde sua kiitämme. Anteeksi anna syntini, joita on tehnyt teoillani. Kanssani oot, mä tiedän sen, rakkauden lähde sua kiitämme. Olet kiitetty, Herra. Annoit anteeksi syntini sovitun. Sinä johdatat meitä. Kulje kanssani paineeneni. Herra, oot läsnä leivässä. Herra, oot läsnä viinissä. Kanssamme oot, me uskomme, rakkauden lähde sua kiitämme. Anteeksi anna syntini, joita on tehnyt teoillani. Kanssani oot, mä tiedän sen, rakkauden lähde sua kiitämme. Herra, oot läsnä leivässä, Herra, oot läsnä viinissä. Kanssamme oot, me uskomme, rakkauden lähde sua kiitämme. Anteeksi anna syntini, joita on tehnyt teoillani. Kanssani oot, mä tiedän sen, rakkauden lähde sua kiitämme. Käydään ehtoollisen viettoon. Ja tuttuun tapaan ehtoollinen jaetaan pöytä kerrallaan. Tullaan alttarille ja nautitaan ehtoollinen. Teille laustaa saatesanat, sen jälkeen voi nousta ja sitten on uuden pöydän vuoro. Ja tänään meillä on